Moikka, mun nimi on Janne Vikki, toimin perhepsykoterapeuttina Tunnemielisen osakeyhtiössä. Mä puhun nyt teille muutaman sanan tällä videolla, että miten sä voit vanhempana tukea kutosluokkalaisen mielenterveyttä. Mä oon valinnut 5 erilaista kohtaa, erilaista teemaa, mitä mä hiukan avaan. Ja ensimmäinen siellä on turvallisuuden kokemus. Kutosluokkalainen alkaa olemaan jo sen ikäinen, että hän jo mielellään itse nimittää itsensä teiniksi. Ja me vanhemmatkin helposti ajatellaan, että nyt ollaan jo sillä teiniään puolella, mutta itse asiassa kaikilla kutosluokkalaisilla ei voida ajatella, että kyseessä on vielä teini-ikä. Eli mä melkein lähtisin liikkeelle siitä, että määrittele teinisi teiniksi vasta kun hän on oikeasti teini, koska se ohjaa meitä vanhempina siihen, että miten paljon me asetetaan rajoja tai annetaan vapauksia ja niin edelleen. Eli kutosluokkalainen tarvii vielä paljon arkeen rajoja, se tarvii turvallisuutta, se tarvii sitä, että vanhempi kantaa vastuun erilaisista asioista. On loppujen lopuksi suhteellisen vähän asioita, että mistä kutosluokkalainen päättää täysin itse. Mutta jostain syystä meillä on jo sellaisia lapsia 6. luokalla, jotka esimerkiksi päättävät, että menevätkö he kouluun vai ei. Ja nämä ei ole sellaisia asioita, mitkä lapset päättää itse. Ei myöskään, mä vielä kutosluokkalaisen kohdalla ajattelen, että ei ole myöskään se enää tai vielä valinta, että puhunko minä omista asioistani vanhemmilleni, kerronko mä kuulumisia vai ei. Ei toki pakottamalla, mutta kannattaa opetella sellainen puhumisen kulttuuri, jossa sä oikeasti tiedät, että mitä lapselle kuuluu, ja sitä kautta sä pystyt luomaan sitä turvallisuutta, sitä arkea jotenkin rakentamaan sillä tavalla, että edelleen lapsella on sellainen olo, että hän pystyy luottamaan siihen, että aikuinen kantaa vastuun tästä hänen elämästä, vaikka hän lähtee pikkuhiljaa harjoittelemaan monista asioista huolehtimista. Toinen kohta. Hyväksynnän ja merkityksellisyyden kokeminen. Meillä kaikilla on tarve hakea ja saada hyväksyntää, välittämistä, nähdyksi tulemista, rakastamista, riippumatta siitä, minkä ikäisiä me ollaan. Meillä kaikilla on myöskin tarve olla jotenkin merkityksellinen tässä. Ja tässä iässä, kun puhutaan vielä kutosluokkalaisesta, niin olisi tosi tärkeää, että se lapsi kokisi, että hän on merkityksellinen sinulle. Eli se, että sä kysyt kuulumisia, sä osoitat sitä hyväksyntää ja välittämistä ja kaikkea muuta sille lapselle on äärimmäisen tärkeää. Se, mihin kannattaa jo tässä kohti alkaa kiinnittää huomiota, että jokainen lapsi on erilainen, jokaisella on vähän erilainen temperamentti ja jokaisella on vähän erilaiset asiat, missä he kaipaa tukea ja missä he kaipaa jotenkin vahvistamista. Se, että me pysähdytään miettimään, että millainen minun lapseni on, saako hän olla sellainen kuin hän luonnostaan on, ja lähdetäänkö me rakentamaan hänelle sellaista tulevaisuutta, mikä on jotenkin niiden omien vahvuuksien ja mielenkiinnon kohteiden mukaan. Ja se ei tarkoita sitä, että me hylätään kouluun ja otetaan Fortnite, koska lapsi on kiinnostunut siitä. Mutta se, että onko lapsi liikunnallinen vai onko hän kiinnostunut jostain ihan muualta, niin lähdetään tukemaan lasta sellaiseen suuntaan, mikä on hänelle luontaista, ettei käy esimerkiksi niin, että meidän omat jotenkin tavoitteet, meidän omat elämän haaveet lähtee elämään sen lapsen kautta, missä on semmoinen vaara, että se lapsi lähtee muuttamaan omaa käyttäytymistään siihen suuntaan, että se tulisi hyväksytyksi sen vanhemman silmissä. Ja jos lähtee voimakkaasti muuttamaan sitä käyttäytymistään ja tekemään niitä asioita, mitkä ei tunnu omalta ja tehdään ikään kuin vaan pakosta, jotta vanhempi olisi ylpeä, vanhempi olisi tyytyväinen, niin voi olla, että sit pidemmän päälle tapahtuu ongelmia. Jos lapsi ei saa sieltä kotoa, vanhemmilta, isovanhemmilta, sukulaisilta, sisaruksilta riittävästi sitä hyväksyntää, niin hän lähtee hakemaan sen jostain muualta. Meillä on jo kutosluokkalaisia, jotka saa enemmän hyväksyntää sieltä jostain jengistä kuin kotoa. Eli siellä jengissä osoitetaan sitä, että sä oot riittävä tollasenaan. Toki siellä myös vaaditaan ehkä sellaisia asioita, mitkä on helpommin jotenkin toteutettavissa olevia asioita, kuin mitä se kutosluokkalainen ajattelee, että mitä siellä kotona tarvitsisi tapahtua. Eli
mieluummin kotoa hyväksyntää välittämistä rajoja kuin sitten, että se tapahtuu jossain muussa ympäristössä. Kyky säädellä tunteita on iso tekijä siinä, että minkälaiseksi sen lapsen itsetunto kehittyy. Eli sellainen lapsi, joka tulee toimeen omien tunteiden kanssa, oppii sietämään niitä, oppii säätelemään niitä, niin sellainen lapsi ajattelee, että okei, oli tilanne miten hankala tahansa, niin kyllä mä näiden tunteiden kanssa pärjään. Ja loppujen lopuksi, jos sä mietit omassakin elämässä hyvin hankalia tilanteita, mitä sulla on ollut, niin eikö vaan ne tunteet on ollut se kaikkein niin kuin epämiellyttävin asia. Mutta jos sä pärjäät niiden tunteiden kanssa, niin silloin sä todennäköisesti pärjäät niissä haastavissa tilanteissa myös muuten. Ruutujen vaikutus kykyyn säädellä tunteita, niin kannattaa pitää mielessä semmoinen, että jos lähtökohta on se, että me autetaan sitä lasta tulemaan niin kuin toimeen itsensä kanssa, omien ajatusten, omien tunteiden, oman kehon kanssa, niin jokainen tunti, joka se lapsi viettää siellä TikTokissa tai jossain muualla, niin on pois siitä, että hän tutustuisi ja olisi itsensä kanssa. Eli voidaan ajatella, että jos se lapsi on 8 tuntia siellä TikTokissa, niin koko sen ajan hän ei ole niin itsensä kanssa läsnä, ei omien tunteiden kanssa, omien ajatusten kanssa, vaan se kaikki data, mitä sieltä, mitä se aivo kelaa, niin tulee sieltä ruudun ääreltä. Ja jos tätä tapahtuu paljon, niin voi olla, että lapsi ikään kuin erkaantuu itsestä ja alkaakin välttelemään monenlaisia asioita, mitkä kuuluu elämään, kuten tunteet. Elintavat. Kun sä mietit lapsen mielenterveyden tukemista, niin isossa roolissa on se, että se mitä on korostettu on neuvolasta lähtien arkirytmi, nukkuminen, syöminen, liikkuminen, ruutuajat ja kaikki muut, niin pidä huoli niistä, koska jos ne menee jotenkin päälaelleen, niin voi olla, että on aika hankala vaikuttaa yhtään mihin muuhunkaan. Ruutuajasta vielä sen verran haluan sanoa, että se, että lähdetkö tuijottamaan nyt, että kuinka monta tuntia siellä ruudulla ollaan, vai lähdetkö miettimään sitä, että kuinka paljon siellä on sitä niin kuin vastapainoa sille ruutuajalle, niin melkein suosittelisin tätä jälkimmäistä. Joskus on vähän leikkimielisesti sanonutkin vanhemmille, jotka on kysynyt sitä, että no kuinka paljon sillä ruudulla saa olla, niin mä oon sanonut heille, että niin kauan kun sulla on jakamatonta huomiota sen lapsen kanssa vuorokauden aikana, niin paljon saa olla myöskin ruudulla. Koitapa järjestää 8 tuntia vuorokaudessa sitä. Viimeinen kohta, ihmissuhteet. Meidän elämässä ihmiset, meidän lähellä ja kauempana olevat ihmiset on tosi isossa roolissa. Ennen sosiaalista mediaa, ennen älypuhelimia, me luontaisesti tehtiin, kun meillä oli tylsää, niin kavereiden kanssa, sisarusten kanssa, vanhempien kanssa erilaisia asioita. Me ei vetäydytty sinne kännykän äärelle, vaan me oltiin ihmisten kanssa tekemisissä. Nyt meillä on jo sellainen tilanne, että mä väitän, että on olemassa lapsia, jotka eivät tiedä, mitä tarkoittaa kylään meneminen. Milloin teidän perheessä viimeksi on käyty porukalla kylässä jossain muualla, jossa voisi jutella, lapset keskellään touhuta ja leikkiä ja pelata, mitä ikinä tekevätkin, ja vanhemmat juo kahvia siinä samalla ja keskustelee, että teidänkin kutosluokkalaisella on näitä samoja haasteita. Ja kun se lapsi tottuu olemaan ihmisten kanssa, omanikäisten, aikuisten, kaikkien ikäisten kanssa, niin se saa paljon paremmat valmiudet elää tätä elämää, pärjätä tulevaisuudessakin töissä. Myöskin niissä tilanteissa, joissa esimerkiksi muiden tunteet tarttuvat meihin. Niissäkin tilanteissa hän on tottunut jo siihen, kun hän on ollut ihmisten kanssa tekemisissä. Se ei tarkoita sitä, että jos kaverilla on paha mieli, että se aiheuttaa mulle niin epämiellyttävän olon, että mä en pärjää enää niin kuin omien tunteiden kanssa.